Morjes ja tervetuloa Tekoälytestissä kanavalle. Nimi on Niittymä Jukka ja tää on ajaatelmia tai ajatuksia, jompaa kumpaa sorttia. Nyt sitten video. Ja tässä mä ajattelin nyt sitten jutella vähän niinku tekoälyjen ja varsinkin kuvatekoälyjen vinoumista. Se tuntuu olevan semmoinen kestopuheen aihe, mikä herättää keskustelua sosiaalisessa mediassa, että minkä takia nämä kuvatekoälyt, ehkä nyt pääosin tässä sitten puhutaan Midjourneystä ja vähän Dalle 3:sta, niin tekee sen tai tämän näköisiä ihmisiä, että aluksi ehkä painottu siihen, että ei ollut realistisia, että oli niitä sormia väärä määrä ja muutenkin semmoista epätarkkaa ihmisen piirtoa noissa valokuvallisemmissa yritelmissä. Ja no sit kun ne rupes paranemaan ne mallit, niin sitten koettiin, että ihmiset on liian kauniita tai liian valkoisia tai what not. Ja se on ihan totta. Siis se, että jokaisella mallilla on se tavallaan se oma datasta ponnistava baseline. Eli siellä on tietyn tyyppinen data, sitten siellä on tietyn tyyppinen koulutus, josta syntyy tietyn tyyppisiä tuloksia. Ja varsinkin vielä 2023 alkupuoliskolla niin sanotusti tavallisten ihmisten tekeminen, niin se oli aika taiteen lajinsa. Ja väittävät, että edelleen se olisi, mutta valitettavasti, tai ehkä pitäisi sanoa, että onneksi, totta kai onneksi, niin se ei ole se tilanne enää, että siihen vaadittaisiin mitään ihan älytöntä määrää promptauksia osaamista. Mulla on tässä nyt mä tein tällaisen maailman yksinkertaisimman demon photo of a woman Midjourneyllä. Tyyliä eli tätä stylia niin 50 asteikolla 0-1000 ja sitten style raw eli tällainen niinku realistisempi kuin sitten se ei raw malli. Ja en varmaan nyt osaa kommunikoida oikein, että mitä pitää sanoa, mutta musta nämä on aika luonnollisen näköisiä. Ei nämä ainakaan pelkästään ole enää valkoisia, Caucasian, vaan kyllä tuossa on näkemykseni mukaan muita etnisyyksiä. Eli Midjourneyllä on panostettu tähän varianssiin, tai mitä se nyt pitäisi sitten sanoa. Tämä on niin vaikea aihepiiri, että mä niinku tavallaan vähän varon ja pelkään jopa puhua, kun tahtomattaan saattaa olla sitten, että käyttää vääriä sanoja. Ja kehitystä on tapahtunut ja kehitystä tapahtuu. Se ei ole niin huono se tilanne kuin ehkä halutaan väittää. Ja sitten jos tähän halutaan niinku vaikuttaa, niin ihan samanlainen kuin vaikkapa ollaan tehty valokuvaajille briefejä tai valokuvaaja itse on päättänyt valita tietyn tyyppisiä ihmisiä, niin se täytyy vaan promptata tai se täytyy laittaa tapahtumaan. Ja tämä on se, mitä mä en oikein niin kuin siis aina hiffaa, että minkä takia jengi ragee siitä, että paskalla promptilla tulee paskoja lopputuloksia. Että niin kuin promptaa paremmin. Nämä aika hyvää jälkeen tekee. Otetaan tästä näin nyt vaikka, että imagine ja sitten toi photo of a woman. Ja niin otetaan siihen eteen vaikka, että documentary Finnish woman in her 30s.
Ja laitetaan vielä, että white back drop, eli valkoista vasten. Nyt katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja laitetaan tähän nyt näitä eri tyylejä. Eli laitetaan tällä, siinä on niin kirjoitusvirhe, back drop, tuolla porilaisittain. Laitetaan tähän tyylillä 0, tyylillä 50, tyylillä 150, 500 ja 1000. Tällä tyylillä on valtava vaikutus siihen, että miltä ne ihmiset näyttää. Jos on tuolla promptillakin luonnollisesti, mutta että tämä tyyli varsinkin vaikuttaa siihen. Ja nyt meillä on täällä, että millainen kuva ja vähän, että minkä ikäinen ja millaisella taustalla. Ja en tiedä, että millaisia tulee, mutta katsotaan. Se kysyy, että halutaanko me tehdä ne kaikki, ja kyllä me halutaan. Noin. Tovi tässä menee. Ei iso, mutta tovi. Ja arvioidaan siltä pohjalta, että onko se nyt sitten niin kuin jotenkin liian epärealistisin kauniita tai mallimaisia tai siloteltuja. Ja tuosta nyt tulee ensimmäinen valmiiksi näköjään. Noin. Nonni. Siinä meillä on ensimmäinen, toinen, kolmas. Hui, hän taitaa olla aika keskittynyt johonkin. Ja neljäs. Ja nämä oli siis nytten Style 0. No, sitten meillä on tässä näin. Otetaan tämä 50 seuraavaksi. Ja tosta. Noin. Näin. Semmonen. Ja tän näköinen. Style 50. Sitten seuraavaksi, mitäs meillä oli täällä vielä? Meillä oli 150. No niin. 150. Näin. Jep. Juu. Näin. Sitten mennään vähän taaksepäin ja katsotaan nyt noin 500. Niin kuin huomataan, niin mitä korkeampi style-arvo on, niin sitä silotellumpia kuvia Midjourney tekee. Ja sitten katsotaan vielä, mitä tämä tonnin jengi. Niin kuin nyt näistä nähdään, niin tosiaan se S vaikuttaa tosi paljon siihen lopputulokseen, eikä voi sanoa, että Midjourney tekisi jotain yhtä tyyliä. En tiedä, olenko nyt ihan väärässä, jos sanon, että ei vielä täydellisiä. Näissä on vielä tällainen, jos sanotaan, että tämmöinen pieni tekoälyn pehmeys, eli nämä piirteet ei ole ihan tällä promptilla ja eikä tällä tekniikallakaan vielä, niin nämä ei ole ihan niin kuin täydellisiä. Mutta siis mun pointtini on se, että se keskustelu, mitä käydään siitä ihmiskuvasta, niin nykymalleilla se on jo enemmän ja enemmän nimenomaan kiinni siitä promptaajasta. Mutta niin kuin tavallaan sen sanominen, että täältä ei saisi tavallisia ihmisiä, niin ei se nyt mun mielestä ole niinkään. Dalle nyt sitten on oma lukunsa, se on niin kuin huono algoritmi ihmisten tekemiseen. Onko se sitten OpenAIn päätös vaan tehdä niin, ettei tule sitä hankalaa keskustelua siitä misinformaatiosta ja disinformaatiosta ja näin poispäin. En osaa ottaa siihen sitten niin sen tarkemmin kantaa, mutta niin jos puhutaan Midjourneystä ja jos puhutaan Stable Diffusionista ja Stable Diffusionilla nimenomaan sitten hyvistä checkpointeista, eli näistä, mitä on koulutettu jollain niin lisäkuvasarjoilla, niin kyllä sieltä löytyy tosi realistisesti ihmiskuvaa. Näin. Ehkä tämä ajatelma on tässä se, että
shit in, shit out. Pikkusen kun jaksaa panostaa promptiin, ottaa selvää näistä parametreista, millä ohjelmat toimii, niin hyvä tulee. Tämmöisiä ajatelmia tällä kertaa. Ensi kerralla sitten jotain muuta. Se on moikka moi.